Luku 1. Kummallista. 5 miestä metsästi lähellä mahdollisen UFOn törmäyskohtaa. Oli vierähtänyt 4 päivää törmäyksestä. He liikkuivat 20 metrin etäisyydellä toisistaan. Oli kesä vaihtumassa syksyyn ja elettiin elokuuta 2009. Miehillä oli kiväärit mukanaan, koska olivat hirviä metsästämässä. Heillä oli lähistöllä mökki, josta olivat lähteneet äskettäin. Metsästys oli varmasti näille miehille hyvin rakas harrastus. Metsästäminen oli heille elämäntapa ja yksi tärkeimmistä harrastuksista, eikä heitä haittaisi saaliitta jääminenkään. Jostain syystä miehillä oli nyt huonompi päivä, sillä he vaikuttivat kovin masentuneilta, eivätkä puhuneet toisilleen paljoa. Yleensä he juttelivat naisista ja käyttivät karskia huumoria miehiseen tapansa. Hiljaista täällä on ihan kuin hirvet olisivat kadonneet. Olemme olleet jo monta tuntia, emmekä ole saaneet vielä ammuttua mitään, sanoi yksi metsästäjistä. Äläs nyt, meillä on koko iltapäivä aikaa vielä onnistua siinä. Mutta ei täällä ole kuulunut yhdenkään linnun laulua. On täällä jotain outoa meneillään. Emme taida jäädä siitä ottamaan selvää, vastasi toinen mies. Taisi teillä kahdella alkaa mielikuvitus laukata vähän liikaa. Älkää kuvitelko mitään outoja juttuja, koska olemme täällä vain metsästämässä. Ja sitä paitsi eikö metsästys ole meille sellainen intohimo, ettei saalis ole se tärkein. Yhdessäolo on minusta tärkein asia. Pääasia on, että meitä kiinnostaa metsästää näissä metsissä, sanoi eräs suurikokoinen ja nuori mies miesten takaa. Hän laittoi kiväärinsä olalleen ja pisti tupakaksi. Olet aivan oikeassa, olemme hulluja. Keskitytään nyt tähän metsästämiseen. Täytyy saada ainakin nyt 2 hirveää kaadettua, vaikkei se ole niin pakollista. Toinen vastasi ja miehet hajaantuivat erilleen, jotta saisivat paremmin haravoitua laajoja metsäalueita. Ilta oli jo saapumassa ja pimeys laskeutuisi hiljalleen, mutta miehet jatkoivat yhä hirvien etsiskelyä. Kaikki hirvet olivat kuitenkin kadonneet. Lähistölle pudonnut lentävä lautanen poisti suojauksensa, jonka ansiosta se oli ollut näkymätön. Laitteissa oli ilmeisesti jokin vika, jonka vuoksi avaruusalus, tai mikä se nyt olikaan, tulisi paljastumaan. Hullu ei ehkä ole oikea sana kuvaamaan meitä. Me olemme hyviä miehiä, joilla on kaikilla upeat vaimot ja mikä parasta. Olemme erottamattomat ystävät, joiden yhteinen intohimo on metsästys. Hyvää metsästysonnea teille, pojat, sanoi kolmas mies tuntien itsensä viisaaksi. Nuo metsästäjät eivät olleet sellaista avaruusolioihin uskovaa sorttia. Heidän ei olisi pitänyt olla juuri nyt tässä metsässä, sillä heidän henkensä olisi pian suuressa vaarassa.
Jokin oli seurannut heitä jonkin matkan päästä, mutta se ei ollut katsonut vielä viisaaksi hyökätä. Avaruustutkimuskeskus NASA tutki parhaillaan muutaman päivän takaisia havaintoja tunnistamattomasta lentävästä esineestä Yhdysvaltojen ilmatilassa, joka oli ilmakehässä jakaantunut 3 kappaleeksi. Toistaiseksi aluksesta ei ollut ilmaantunut mitään elävää olentoa. Ehkä se oli vain eräänlainen tiedustelualus. Tuskin alus olisi tänne asti tullut vain tutkiakseen planeettaamme. 2 päivän takaisessa satelliittikuvassa näkyy tunnistamaton esine. Olisiko se mahdollisesti UFO? Täytyy tutkia sitä tarkemmin, totesi eräs tutkija nimeltään Mike Stoilyt katsellessaan satelliittien ottamia kuvia toissa päivältä. Siltä se vähän vaikuttaisi, mutta ehkä se on ollut vain joku meteori. Muodosta päätellen lähes puoli ympyrää, täytyy tehdä arvio sen osumakohdasta, sanoi hänen kollegansa Daniel Stronghood. Kaikki viittaa siihen, että se olisi osunut jonnekin ison Suolajärven lähistölle. Satelliittikuvista myös paljastui, että tuo tunnistamaton lentävä esine oli jakautunut 3 osaan. Niistä muista ei ole näin tarkkaa tietoa, mutta ne osuivat Afrikkaan ja Venäjälle. Vaikuttaisi vahvasti siltä, että kyseessä voisi olla meteori, arviolta henkilöauton kokoinen tai korkeintaan linja-auton. Maahan ei noiden satelliittikuvien mukaan ole tullut samanlaisia vaurioita kuin meteorin osuessa. Sen aiheuttamat tuhot ovat jääneet minimaalisiksi. Ehkä sinne pitäisi mennä paikan päälle, selitti herra Stronghood. Ette kai nyt UFO-juttuihin vetoa, herrat. Kyseessä saattaa olla vaikka alasammuttu vakoilusatelliitti tai pieni meteori. Tässä on turha käyttää mielikuvitusta, ei ole UFOja. Satelliittikuvat eivät kerro totuutta, joten jos tämä teistä tuntuu niin tärkeältä, niin mennäänpäs paikan päälle, sanoi heidän ihastuttava kollegansa Sarah Osnord heille hymyillen salaperäisesti, sillä hänen mielestään kollegat puhuivat aivan hulluja. Emme toki. Sitä ei voi tietää vielä mistä oikein on kyse, mutta eivät satelliitit koskaan valehtele. Lähdemme tuonne Salt Lake Cityin heti seuraavana päivänä. Sieltä saattaa löytyä jotain arvokastakin tai sellaista, mitä ei ole vielä löydetty, sanoi herra Stoilyt. He uhrasivat koko päivän noiden satelliittikuvien tutkimiseen ja päättivät lopulta lähteä tutkimaan paikan päälle. Kukaan ei tiennyt, mikä siellä odottaisi, eikä varmasti jäisi henkiin kertoakseen sitä. Paljon kysymyksiä arvoitukseksi tulisi jäämään. Nämä 3 eivät olleet mitään kovin älykkäitä, mutta tiesivät kaiken satelliiteista ja muusta avaruusteknologiasta. No ehkä eivät ihan kaikkea.
Heitä kiinnosti suunnattomasti selvittää, olisiko maapallon ulkopuolista elämää, mutta se ei ollut heidän yleisin toimenkuvansa. Jos he keskittyisivät siihen enemmän, heitä saatettaisiin pitää hulluina. Maailmassa oli molemminpuoleisia mielipiteitä. Pimeys oli juuri laskeutunut metsikköön. Sää oli muuttunut kolean tuntuiseksi, eikä enää ollut mitään kovin lämmin. Metsästäjät olivat eksyneet, vaikka luulivat, etteivät voisi koskaan eksyä tuttuun metsään. Vain 2 heistä käveli taskulamput käsissään etsiskellen muita miehiä. He olivat peloissaan, kun taas toisaalta arvelivat ystäviensä vain pelleilevän, mutta sellainen leikkiminen ei ollut heidän tapaistaan. Yllättäen he huomasivat maassa verivanan, joka jatkui yhden kuusen taakse. Miehet seurasivat sitä. Mitä tuo on? Näyttää vereltä. Paul, Steve, Rick, huuteli toinen miehistä. Kaksikon mielikuvitus lähti laukkaamaan pirullista kyytiä ja pimeys puistatti. Sehän on verta. Toivottavasti heille ei ole vain sattunut mitään. Olisiko karhu käynyt heidän kimppuunsa? Tämä alkaa mennä oudoksi. Miten ihmeessä voimme olla eksyksissä tutussa metsässä? Meidän on löydettävä heidät, vastasi toinen miehistä. Se on huolistamme pienin. Meidän on löydettävä kaverimme ensin. Mutta mitä pirua on tuon kuusen takana, johon tuo verivana päättyy? Ei kai vain jonkun ruumis. He juoksivat kuusen taakse ja näkivät jotain ruohikossa. Se näytti mustalta ja limaiselta. Mitä pirua tuo on? Sehän näyttää... Toinen miehistä Ray nimeltään sanoi ja kohdisti taskulampunsa siihen toisesta suunnasta. Aivokudokselta. Täällä on jokin teurastaja liikkeellä. Jonkun täytyy olla kuollut. Sanoinhan, ettei täällä ole kaikki normaalilla mallillaan. Meidän on löydettävä muut ja selvitettävä, mitä täällä oikein tapahtuu. Vastasi toinen, jonka nimi oli Hank. Ei meidän täytyy häipyä täältä. Me kuolemme tänne, jokin tuolla metsästä vaanii meitä. Ties mikä sarjamurhaaja lihakirveensä kanssa. Olisi pitänyt häipyä ennen pimeän tuloa. Näistä taskulompusta loppuu pian patterit. Tutkiminen kannattaa jättää poliisille. Tämä menee aivan liian pelottavaksi. Hyvä, etten kuse housuihini, vastasi Ray nopeasti. Hänen äänessään oli aistittavissa pelkoa ja pientä pakokauhua suorastaan. Voi luoja, tuolla on todella jonkun ruumis. Sehän on Rickin, huudahti Hank katsoessaan kauemmaksi metsään. He menivät lähemmäksi ja näkivät suuren ammottavan reijän hänen kallossaan. Verta oli joka puolella. Miehet olivat kauhuissaan, sillä he eivät ole nähneet moista, jos nyt ei 80-luvun kauhuleffoja laskettu, joita he olivat nuoruusvuosinaan yhdessä televisiosta
vahdanneet. Ihan kuin he olisivat kauhuelokuvassa mukana nyt. Mutta tämä kaikki oli täyttä totta. Näky lamaannutti heidät hetkeksi paikoilleen. Minuuteiksi. Jokin tappaa tuolla ystäviämme, emmekä voi antaa heidän kaikkien kuolla. Onhan meillä sentään kiväärit. Ehkä jokin on tappanut metsän eläimetkin, sanoi Ray miltei kauhistuneena. Silloin jokin vilahti taskulampun valossa. Jokin näkymätön olento lähestyi heitä. Miehet siirtyivät kauemmaksi toisistaan ja latasivat nopeasti aseensa. Valmiina, Ray, ne tulevat. Olivatpa ne mitä tahansa. Heidän ympäriltään kuului askelia, jotka loppuivat kuivan oksan katkeamiseen. Tuli aivan hiljaista eikä ketään näkynyt missään. Jokin vetäisi aseen hankin käsistä pimeyteen. Pimeydestä ilmestyi keltainen piste, joka lävisti hänkin rintakehän. Ikään kuin poltti Rayan mieheen. Jokin näkymätön syöksyi häntä kohti ja iski jollain tämän kuoliaaksi. Hank vajosi kuolleena maahan. Taskulampun valo osui suoraan kohti hänen veristä päätään. Ei, tämä ei voi tapahtua, luoja, anna tämän olla vain pahaa unta, sanoi Ray, mutta se ei auttanut yhtään, tämä oli täyttä totta. Hän ampui kahdesti kiväärillään pimeyteen. Silloin olento tuli näkyväksi. Sitä ei erottanut selvästi, mutta häijyltä se näytti. Mikä lie oletkin, saat maistaa tästä, huudahti Ray ja ampui olentoa kohti. Tämä lennähti komealla kaarella taaksepäin, mutta se ei kuollut, eikä edes loukkaantunut. Se alkoi liikehtiä siihen malliin, että pian se olisi taas jaloillaan. Ray päätti ottaa jalat alleen. Paul, Steve, apua, pelastakaa minut, huusi hän mennessään. Ja siinä paniikissa hän pudotti kiväärinsä maahan. Sitten hän kompastui johonkin juureen ja syöksyi päistikkaa rinnettä alas. Lopulta hän päätyi ruumiin viereen. Siinä oli yksi hänen metsästä ja ystävistään, Steve. Hänen ruumiissaan oli 3 suurta reikää, jotka olivat sen tuntemattoman aseen työtä, jonka hän näki osuvan hankiin. Hän ei tiennyt mitä tekisi, mieshän oli aivan totaalisen sekaisin. Kuoleva vaanisi häntä ties missä. Kovin pienet olivat mahdollisuudet sille, että Paul yhä eläisi. 3 hänen ystävistään oli teurastettu ja hän olisi pian vuorossa. Nyt siitä ei ollut epäilystäkään, ufomiehet jahtasivat heitä. Gray yritti hiukan rauhoittua ja koota itsensä. Hän tajusi olevansa lähellä isoa suolajärveä. Hän oletti, etteivät nuo näkymättömät olennot löytäisi häntä ainakaan hetkeen. Sori, mä kopioin tämän Predatorista. Hän tutki kiväärinsä ja totesi, että 2 patruunaa oli enää jäljellä. Hetken siinä maattuaan Ray nousi ylös ja lähti kulkemaan kohti järveä.
Sitten hän syöksyi maahan mahalleen, kun joku ampui häntä kohti. Se oli Paul. Älä ammu, minä täällä, Ray. Hän huusi. Anteeksi, olin ampua sinut. Olen niin kauhuissani, että ammun kaikkea liikkuvaa. Ne tappoivat Steven. Niille täytyy kostaa, missä muut ovat, sanoi Paul. He ovat kaikki kuolleita. Mitä me nyt oikein teemme? On yö, emmekä varmasti osaa kotiin. Meidän on pakko kohdata ne silmästä silmään. Tiedäthän, miten pelkureinen käy kauhuelokuvissa, Paul. Vastasi Ray. Paul käyttäytyi jotenkin omituisesti. Se oli aivan selvää. Jotain hänelle oli tapahtunut, mutta hän ei halunnut paljastaa sitä. Hän suuntasi yllättäen kiväärinsä Raytä kohti. Ja tämä oli aivan ällikällä lyöty. Omituista ja kauhistuttavaa oli tapahtunut täällä. Mutta vielä kauhistuttavampaa oli se, että jokin ohjasi Paulia. Hän ei ollut enää oma itsensä. Ray suuntasi taskulampun miehen kasvoille. Toinen puoli kasvoista oli tuhoutunut. Siinä ei ollut laisinkaan ihokudosta. Tilalla oli rautaa ja näytti, että koneet olivat vallanneet hänen ruumiinsa. Vielä jatkuu, tämä on tosi pitkä luku. Paul paljasti toisen kätensä, joka oli kuin jokin robotin käsi. Ray iski peloissaan kiväärinsä perällä kummajaista kasvoille. Eikä tämä ollut moksiskaan. Koneistunut käsi nosti hänet ilmaan kurkusta. Onneksi Raylla oli vielä toisessa kädessään kivääri. Hän sätki ilmassa ja onnistui saamaan paremman otteen aseestaan. Laukaistuaan kerran kohti Paulin päätä, Ray pääsi irti koneistuneen käden otteesta. Muukalaiset ilmeisesti käyttivät ihmisiä tehdäkseen heistä tuollaisia kummajaisia. Hän laukaisi viimeisen kerran kiväänsä lähietäisyydeltä. Ja muuttunut Paul makasi nyt nojaten suureen mäntyyn. Mies poimi toisen kiväärin, jossa oli vielä lähes täysi latinki. 5 ammusta. Se sai hänet tuntemaan olonsa pikkuriikkisen turvallisemmaksi ainakin hetkeksi. Ray, auta minua, olen ystäväsi, kummajainen huusi. Se ei ollut kuollut. Älä unta näe, et ole Paul enää. Vastasi Ray ja ampui sitä päähän metrin etäisyydeltä. Pää räjähti totaalisesti. Nyt se kuoli. Hän huokaisi hetken aikaa nojaten puuhun. Pian sen jälkeen ilmestyi 3 muukalaista hänen oikealle puolelleen. Noin 20 metrin päähän. Ne tulivat näkyviksi teknisen vian vuoksi, joka esti niitä liikkumasta täysin ilman pienintäkään havaintoa. Ray huomasi ne, eikä tiennyt, mitkä olisivat hänen mahdollisuutensa selvitä hengissä. Yksi niistä kohotti toisen käteensä, jossa näytti olevan jonkinlainen aseentapainen vempain.
Mitä haluatte? Tapoitte ystäväni senkin pirut. Ette taida ymmärtää vai? No antaa kiväärin puhua. Hän sanoi ja keltainen valo lensi aivan hänen lähelleen. Hän laukaisi aseensa 2 kertaa, mutta silloin jokin polttava raapaisi hänen toista kättään. Olennot olivatkin kadonneet kuin savuna ilmaan. Yksi tulikin hänen takaansa ja heitti miehen voimakkaasti kohti puuta. Siitäkönsä hän raivostui ja ampui olentoa 3 kertaa rintaan, kunnes ase oli tyhjä. Nyt hän olisi entinen mies. Osittain robotilta näyttävä olento oli kuin olikin kuollut. Mutta mitään helppoa se ei ollut, sillä jo yhdellä kudilla kaataisi karhun. Ray ei paljon olennon ruumista tohtinut mennä katsomaan, joten hän juoksi pakoon henkensä edestä. Hän yritti jopa herätä, mutta turhaan. Hän oli jo todellisuudessa valmiiksi. Tämä ei ollut mikään painajaisuni. Sitten valkoinen valo sokaisi hänet, ja hän tunsi rintakehässään 4 tuoretta reikää, jotka syöksivät hänet varmaan kuolemaan. Hän tunsi lämpimän veren pulppuaman Rayistä rinnassaan ja yritti turhaan peittää niitä käsillään. Olennot raahasivat tämän ruumiin alukseensa ja kirkkaus katosi. Varhainen aamu sarasti Salt Lake Cityn alueella. Muutamat naiset eivät olleet saaneet nukutuksi, sillä heidän miehensä eivät olleet palanneet metsältä illalla. He kaikki olivat yhteistuumin menneet poliisiasemalle selittämään tilanteen. Poliisit eivät olleet uskoneet eikä etsintää voitu vielä aloittaa. Miten nyt 5 aikuista miestä ei selviäisi keskenään yhtä yötä? Se pisti poliisit miettimään. Lopulta naiset saivat poliisin suostuteltua tutkimaan tätä tapausta. Naiset kertoivat, että heidän miehensä olivat lähteneet eilen hirvimetsälle, eivätkä olleet palanneet illalla. Heidän autonsakin olivat poissa. Oli vain yksi paikka, missä miehet voisivat olla, ja se oli heidän metsästysmökkinsä noin 5 mailin päässä poliisiasemasta. 3 poliisia lupautui lähtemään tutkimaan kyseisen mökin. Ja jollei miehiä sieltä löydettäisi, alettaisiin haravoida lähimetsiä käyttäen helikoptereita apuna. Jos miesten katoamisesta ei löydettäisi merkkejä eikä ainuttakaan todistetta, moista etsintää olisi turha suorittaa. Jos miesten ruumiita alkaisi löytyä mökin lähistöltä, juttua alettaisiin tutkia mahdollisena murhana tai sarjamurhana. Miehet olivat kuolleet, mutta eipä sitä kukaan tiennyt. Avaruusolennot olivat hyvin siivonneet jälkensä, mutta eivät ne tajunneet, miten hyvin ihminen aina tutki tällaiset tapaukset. Metsikössä oli todisteensa runsaasti.
Tuntia myöhemmin 2 autollista poliiseja lähti kohti mökkiä, jossa miehet saattoivat olla. Heidän mukanaan oli 1 rikostutkija, myös jos katoamiseen liittyisi mahdollisesti rikos. Niin poliisiautot saapuivat mökille 20 minuutin ajomatkan jälkeen. Mökin pihalla aivan metsikön tuntumassa seisoi 2 jeeppiä ja 1 tavallisen oloinen henkilöauto, joita käyttivät hieman alle keskitason tienaajat. Miehet siis eivät olleet kovin rikkaita, mutta tuskin poliisit sitä ajattelivat. He nousivat ulos autoistaan ja ottivat aseensa kaikelta varalta mukaan. 1 poliisi otti haulikkonsa, joka oli autossa, ja muut ottivat normaalit käsiaseet esille. Rikostutkija eteni 4 poliisin takana kohti mökin ovea. Autot ovat ainakin täällä, vilkaistaanpas mökin sisälle, sanoi 1 poliiseista. Sisällä ei näy minkäänlaista liikettä, jos he ovat jääneet tonne metsään. Montako miestä niitä on kateissa? Kysyi eräs poliiseista katsottua yhdestä ikkunasta sisälle. Tutkitaan mökki kuitenkin varmuuden vuoksi. Niitä taisi olla 5 miestä. Eivät olleet kuulemma eilen palanneet metsältä koteihinsa. Ei luulisi 5 aseistautuneelle miehelle sattuvan mitään. Ei edes karhu mahtaisi heille mitään. On hyvin oletettavaa, että heistä jokaisella on ollut kiväärit, totesi rikostutkija Frank Holways. Onhan voinut olla mahdollista, että miehet ovat riidelleet ja ampuneet toisensa jonnekin tuonne metsään. Mennään nyt tuonne sisälle, että ehdimme käväistä tutkailemassa tuota metsääkin jonkin verran, jollei tuolta sisältä löydy mitään, sanoi poliisi, jolla oli haulikko. He astuivat ovesta sisään, joka ei ollut edes lukossa. Ensimmäinen heistä pisti valot päälle. Mökki ei ollut mikään pienin mahdollinen, mutta ei kuitenkaan mikään rikkaiden mökki. Miehet ilmeisesti käyttivät sitä sekä kesämökkinä että metsästysmajanaan. Ei täällä ole mitään. Miehet eivät ole palanneet tänne. Aseet ja takit puuttuvat. Täällä ei ole mitään todistella, rikostutkija Frank päätteli. Ei heille ole kuitenkaan mitään sattunut. Ei luulisi terroristien metsässä liikkuvan. Ovat tieten vain karanneet, eivätkä halua vaimojensa löytävän heitä ikinä. Eivätkä, sanoi haulikkomies. Eipä niin, mutta tuskin he nyt ilman autojakaan minnekään lähtevät, paitsi metsälle. Lähdetään siis sinne. Pitäisi varmaan kutsua apuvoimia metsien haravointiin, totesi Frank. He lähtivät juoksujalkaa mökistä kohti metsää, koska halusivat ehtiä illaksi kotiin perheidensä luokse, jos vain selviäisivät hengissä siihen asti. Jokin nimittäin katseli heitä salaa pusikosta. Joku, jolla oli asekin ja ties mitä. Yksi poliisi meni autolleen kutsuakseen radiopuhelimella apuvoimia. Kuuleeko keskus? Tarvitsemme apuvoimia, mielellään helikopteri.
ja parikymmentä miestä haravoimaan metsää. Olemme Ison Suolajärven länsipuolella, etsimme kadonneita metsästäjiä. Poliisi sanoi isoon ääneen radiopuhelimeen. Selvä, eiköhän se järjesty. Helikopterin pitäisi olla siellä 10 minuutissa. Muilla saattaa kestää hieman kauemmin. Kuului hetken kuluttua vastaus. Poliisi meni muiden perään, jotka menivät jo muutaman 100 metrin päässä edellä. Puita oli harvassa, joten metsään näki hyvin pitkälle. Auringon säteet sokaisivat miesten kasvot osuessaan niihin puiden välistä. Kuljettuaan vielä noin puoli mailia miehet huomasivat verta maassa. Ensimmäinen todiste verta. Kyllä tästä pojat saattaa tullakin oikein murhajuttu. Rikostutkija sanoi tutkiessaan maata lähemmin. Se on paha merkki, mutta eihän sitä ole edes paljon. Oletko varma, että se on ihmisen verta? Sillä voihan se olla jonkin eläimenkin. Haulikkomies Tom sanoi. Totta kai se on ihmisen verta. Olenhan minä sentään rikostutkija. Olen ollut sitä 13 vuotta ja olen siinä niin pirun hyväkin. Lähellä on varmasti ruumiskin, joten meidän on jatkettava tähän suuntaan. Frank sanoi hieman ylpeästi. Olet varmasti pirun hyvä toisin kuin me muut. Olemme vain tavallisia poliiseja Salt Lake Citystä. Tämä juttu alkaa kyllä tuntua todella oudolta, emmekä varmasti tule löytämään juuri mitään ennen pimeän tuloa, Tom sanoi. Jälleen he kulkivat useissa satoja metrejä yhtäjaksoisesti, kunnes he näkivät yhden verisen miehen ruumiin. Löysimme ruumiin, tämä todella onkin murha tai sarjamurha. Tämä on yksi heistä, mutta missä ovat sitten ne muut 4? Sam-niminen poliisi totesi pelokkaana. Tämä nuori poliisi ei ollut reaktiostaan päätellen koskaan ennen nähnyt näin pahasti silvottua ruumista. Kova kamppailu täällä on käyty. Haulikon ammuksia lojuu joka puolella. Kyseessä ei ole mikään tavallinen murhaaja. Jotain outoa on tekeillä, kuuletteko? Linnut eivät laula, metsähän on kuin kuollut. Rikostutkija selitti kyykkiessään maassa todisteiden perässä. Hänellä oli käsissään kumihanskat, ettei todisteisiin tulisi hänen sormenjälkiään. Hän pisti pieneen läpinäkyvään pussiin pari haulikon hylsyä. Nyt helikopteri ilmaantui heidän yläpuolelleen. Puita oli kuitenkin liikaa, ettei se voinut laskeutua. Emme voi laskeutua, kertokaa mitä olette saaneet selville. Haluatteko, että käymme muutaman lenkin metsän yllä katsomassa? Kuului ääni radiopuhelimesta. Täällä on tähän mennessä yksi ruumis. Mutta käykää vain tarkistamasta, onko kauempana merkkejä muista ruumiista. Onko apuvoimia tulossa autoilla tänne? Jos on, meneekö niillä kauan? Tom vastasi lyhyesti. Hyvä, tarkistamme sen. Tutkimme järven lähistön ja rannan. Saatte seuraa muutamassa minuutissa.
Sieltä on tulossa vähintään 30 jutusta kiinnostunutta miestä. Radiopuhelimesta vastattiin ja Tom pisti sen syrjään. Kaikki 5 miestä seisoivat ruumiin ympärillä, odottaen apuvoimia. Yhtäkkiä joku ampui haulikolla heitä kohti 2 kertaa. He syöksyivät mahalleen pehmeään maahan ja ryömivät lähimmän puun juurelle kuin sodassa konsanaan. Mitä pirua meitä ammutaan? Yksi metsästäjistä on tullut hulluksi. Se tuli tuolta pusikosta. Mies on tarkkaillut meitä aina saapumisestamme asti. Frank sanoi tähtäillessään koltillaan pusikkoihin päin. Se taisi loppua, yksi poliisista sanoi noustessaan seisomaan. Silloin kuului pamaus ja poliisi lennähti kovalla voimalla 2 metrin matkan selälleen maahan. Hän kuoli, sillä hänellä ei ollut yllään luotiliivejä tällä kertaa, koska ei hän tiedetty, että jouduttaisiin tulitaisteluun. Nähdessään vilaukselta jonkin hahmon metsässä, he kaikki tulittivat yhtä aikaa liikkuvaa kohdetta, mutta luolit vain viuhuivat tämän ohitse. Ajoitus oli huono. Haulikko laukesi tehokkaasti ja oli melkein osua heihin. Missä ne apujoukot viipyvät, jouduimme tulitaisteluun, yksi poliisi maassa kuollut. Toistan, meitä ammutaan, yksi kuollut. Tom huusi radiopuhelimeen. Helvetti, sehän on pirun hyvä tähtäämään. En ole ennen moista nähnyt. Meidän täytyy saartaa se, ammutaan jalkoihin, sitä rikosjuttutkija totesi. Oletteko kunnossa? Olemme täällä näin. Kuuluvat poliisien lähestyvät huudot 200 metrin päässä. Mies ampui heitä nyt raskaasti, mutta lopulta heitti haulikon aivan poliisien eteen. Se pisti juoksuksi. Lähestyvät vahvistukset ampuivat harkittuja laukauksia pakeniaa kohti. Tom tähtäsi tarkasti ja luoti upposi pakenian toiseen jalkaan. Tämä pyörähti kerran maassa, mutta jatkoi nilkuttavaa juoksuaan. Lopulta se suojautui puun taakse. Yksi osuma ei tainnut satuttaa sitä juuri ollenkaan. Nyt saamme sen, hän on tuon puun takana. Olkaa varovaisia, sillä voi olla aseita. Vaikka haulikosta luopuikin, Frank vakuutti heidän lähestyessään puuta aseet ojossa. 4 poliisia oli jo aivan muutaman metrin päässä salaperäisestä murhaajasta. Tiedä mikä hullu siellä olisi, mutta se tiesi, ettei voisi selvitä yli 30 aseistautuneesta poliisista. Poliisitkin uskoivat, että heidän jahtaamansa rikollinen olisi pian entinen, sillä ei se aikonutkaan antautua, vaan päätyisi melko suurella todennäköisyydellä näiden poliisien teloittamaksi. Tämä on viimeinen varoitus. Tule esiin, kädet ylhäällä tai muuten avaamme tulen. Päätös on sinun, paikalle saapuneesta poliiseista yksi huudahti. Jokin tunnistamaton ase tulitti poliiseja puun takaa. Keltaiset pallot lävistivät 4 poliisin rintakehän. Ja nämä kuolivat.
Ase oli varmasti muukalaisten rakentama, eikä sellaista ollut olemassa ainakaan tässä ihmisten hallitsemassa maailmassa. Mitä ihmettä, tarvitsemme erikoisjoukkojen apua pian. Menetimme 5 miestä yhden takia. Tuo hänen aseensa, se ei voi olla noin tehokas. Jos se on jokin onkin ufomiesten aseita, Tom sanoi vierustovereilleen, jotka väijyivät hänen kanssaan puun takana yhä olevaa rikollista. Sehän oli Ray, jonka olennot olivat vieneet aluksensa aiemmin. Eivät nämä poliisit siitä tajunneet mitään, koska eihän se voinut olla mahdollista, vaikka olikin. Niitataan se, ei anneta sille minkäänlaista armoa. Tämän touhun on loputtava, Frank totesi hermostuneena ja valmiina toimintaan. Rikostutkijaksi hän oli erinomainen käyttämään asetta. Niin ne syöksyivät miehen kimppuun, joka kuoli poliisien tulitettua tätä 10 kertoja. Molemmat kädet olivat koneistetut ja ruumissa oli robotin piirteitä. Mikä kummajainen tämä nyt oli? Ei mennä millään kuollakaan. Jokin on kyllä nyt totaalisen pielessä. Alue täytyy eristää heti paikalla. Pistäkää karanteeniin kaikelta varalta. Ylikonstaapeli Gore sanoi. Kuuleeko 147? Kuului yllättäen Tomin radiopuhelimesta. Kyllä kuulee, löysittekö mitään? Havaitsimme 2 tai ehkä jopa 3 ruumista tuon järven rannan läheisyydessä. Sen tarkempaa tietoa emme ole saaneet. Mennään tutkimaan ne ruumiit. Gore ikään kuin käski kaikkia muita. Ei liian vaarallista, minä aistin jonkin vaaran uhkaavan meitä siellä. Parempi perääntyä ja antaa erikoisjoukkojen varmistaa alue. En ehkä kuulosta kovinkaan uskottavalta, jos sanon aistivani vaaran, mutta näettehän tässäkin miehessä jotain outoa, rikostutkija Frank sanoi. Voi luoja, mieshän on kuin robotti. Androidi, kuten niissä Skifi-leffoissa. Meillä on siis kuolinsyyn tutkijalle erikoisia tuliaisia. Yksi poliisi totesi. Hyvä vitsi. Eivät elokuvat liity tähän. Tämä on täyttä totta. Gore vastasi katsoessaan tätä poliisia hiukan halveksuen. Hän ei erityisesti tykännyt tästä nuoremmasta poliisista. Liittyypä hyvinkin. Täällä on joku tai jokin, joka teki hänestä tuollaisen. On jatkettava etsimistä. Täällä on UFO ja olen sitä melkoisen varma, eräs kauhuelokuvia paljon harrastava poliisi sanoi. Olette hullu, tiedätte sen ihan hyvin itsekin. Eikä ole ihmekään, kun kerran kauhuelokuvia vapaa-aikanasi harrastat. Olet kuin FBI:n erikoisagentti Vox Mulder salaisista kansioista ja minä voisin olla vaikka Pariisi Scully. Ei kun sehän onkin nainen, Gore sanoi hymyillen. Kiitti vain, niin olenkin, se on suuri kunnia. Tehdään siis kuten minä ehdotin. Lopetetaan tältä päivää ja palataan heti aamusta. Käskekää muita viemään ruumiit kuolinsyyn tutkijalle vielä tänä päivänä. Minä lähdenkin tästä, täytyy nimittäin käydä hoitamassa hiukan asioita ennen illan tuloa. Nähdään huomenna. Frank sanoi ja lähti kävelemään pois takaisin autolleen.
joka odotti mökin luona. Hyvä, ottakaa ruumiit mukaan. Sitten saatte palata poliisiasemalle. Tai kukin minne huvittaa, Kore sanoi ja hänkin lähti kävelemään takaisin autolleen. 15 poliisia meni helikopterin havaitsemien ruumiiden luokse. Ensimmäinen ruumis ja tulitaistelussa kuolleet kiidätettiin nopeasti pois. Alueelle ripustettiin keltaista nauhaa, kuten yleensä rikospaikalle. Avaruusaluksesta ei ollut kukaan havainnut. Avaruusalusta ei ollut kukaan havainnut. Olennot pysyttävät piilossa, eivätkä paljastuneet. Eivät vielä. Loppujen lopuksi poliisi oli aivan pihalla näistä tapahtumissa, sillä elokuviin vertaamisia pidettiin aivan naurettavina. Se, mitä täällä tapahtui, oli paljon pahempaa kuin elokuvissa. Koko maailma saattoi olla vaarassa. Tämä on hullun pitkä luku. 3 avaruustutkimuskeskus NASAn työntekijää, Daniel Strongwood, Sarah Osnord ja Mike Stoilyt, olivat nyt matkalla kohti Salt Lake Cityä. Matkaa oli enää jäljellä vain muutama maili. He eivät olleet vielä saaneet tietoa tapahtumista metsässä, että 5 ruumista oli löydetty ja saman verran poliiseja oli kuollut. Oudossa välikohtauksessa metsästäjien vaimot tunnistivat miehensä ruumiit heti ja suru oli hyvin suuri. Tämä oli suuren surun päivä heille, joilta oli tuhottu jotain ainutkertaista rakkaus. Kuolinsyytutkija Kevin Warwool sai kovasti töitä, eikä hän varmasti valtaisi lähteä kotiin yöksi, vaan tekisi töitä läpi yön kuolleiden parissa. Kaikki 10 ruumista odottivat häntä ruumishuoneella. Hän ryhtyi tutkimaan ruumiita. 10 ruumista, kuolinsyy epäselvä. Murha-asetta ei ole. Olen kuolinsyytutkija Kevin Warwool ja tämä on suullinen raporttini, jonka laatimisen aloitan nyt. Hän aloitti pieneen kännykän kokoiseen nauhuriinsa. Tämä on noin keski-ikäisen miehen ruumis, jonka poliisit joutuivat ampumaan. Ruumiissa on havaittavissa rautaisia ja mekaanisia osia, joita ei käytetä ihmisiin. En ole ennen nähnyt mitään tällaista. Mahdollinen ase on ilmeisesti kiinnitetty hänen käteensä, joka on kuin robotin. Joku suoritti tiettävästi sairaan toimenpiteen. Sitä ei voi vahvistaa vielä tässä vaiheessa. Palaan pian takaisin, Kevin sanoi nauhuriin ja sulki sen. Hän haki kirurgin veitsen ja avasi varovasti miehen rintakehän. Kaikki näytti normaalilta, mutta jotain omituista ilmestyi näkyviin. Mies hämmästeli sitä hetken aikaa ja sääti valon kirkkaammaksi. Nyt olen suorittanut rintakehän avaustoimenpiteen. Ja kaikki näyttää ihan normaalilta, mutta ruumiin sisällekin on saatu jotenkin metallia ja rautaa. Ei näy yhtäkään leikkausarpea. Kenelläkään ei ole laitteita tällaisen sairaan robottikojen asentamiseen.
ihmisruumiiseen. Tämä tutkimus on osoittanut, että tämä tapaus on tilastojen oudoimmasta päästä. Lopetan tähän ja jatkan tutkimalla toiset ruumiit huomenissa. Tänään on 17. elokuuta ja ensimmäisen raportin laatimiseen kului 2 tuntia ja 42 minuuttia. Kevin selitti ja pisti nauhurin pöydälle. Hän aikoi vielä hetken tutkia ruumiita ja sitten lähteä kotiinsa nukkumaan muutamaksi tunniksi. Yllättäen ruumiishuoneen ovi aukesi. Hei Kevin, vielä täällä. Kellohan on jo 0:35 yöllä, hänen kollegansa sanoi ovelta. Niin olen, mutta olen lähdössä kotiin juuri. Kiva nähdä sinua, Julie. Kevin sanoi naispuoliselle kollegalleen, joka oli hyvin kaunis näky. Tiukka takamus ja suuret tissit eivät voineet olla vetämättä Kevinin katsetta puoleensa. Nainen oli elämänsä aikana tottunut siihen, eikä siinä ollut hänen mielestään mitään pahaa. Samoin sinua, tänään taisi tulla paljon ruumiita tänne. Tulin juuri päivystämään yöksi. Tapaamme varmasti aamulla. Minä lähden vuorostani kotiin silloin. Mitä sait selville tämänpäiväisistä ruumiista? Taas sinä, Kevin, tuijotat tissejäni. Mene tuijottamaan vaimosi. Nainen sanoi vähän vitsailleen ja naureskeli päälle. Minä tässä lähdenkin. Miehiset halut vain meitä miehiä tahtovat ohjailla, he. Voit kuunnella nauhuria, jos haluat. Jotain omituista näissä ruumiissa on. En ole ennättänyt tutkia tuon yhden miehen. Tekisitkö sinä minulle palveluksen, Kevin sanoi. Ihan mitä vain, Julia vastasi hymyillen kauniisti. Tutkisitko yön aikana muutaman poliisin ruumiit, että saisin annettua poliiseille lausunnon tapahtuneesta? Toki teen sen mielelläni, mutta minulla on Kyllä minulla sen verran aikaa löytyy muiden tekemisteni ohella. No hyvä, minä tästä lähden viettämään 5-6 tuntia vaimoni vierellä. Hyvää yötä sinulle, mitä parhain kollegani, Kevin sanoi mennessään ovelle. Eipä minulla ole kovin kiva ilta tiedossa täällä ruumiiden luona. Mutta hyvää yötä sinullekin, näemme sitten aamusta. Julia sanoi taas hymyillen ja Kevin jätti tämän yksin ruumishuoneelle. Pian sen jälkeen Julia veti 2 poliisin ruumista ulos kylmiöstä, jossa ruumiita aina pidettiin siihen asti, kunnes ne haudattiin ja tuhkattiin. Nainen hämmästeli suuresti omituisia haavoja, jotka olivat peräisin tuntemattomassa aseesta. Haava oli ikään kuin palanut, ettei verta juuri ollut päässyt vuotamaan. Mitäs pirua tämä on? Ihan kuin näitä olisi ammuttu laaserilla. Mutta kellä nyt sellaisia aseita olisi? Pitääpä kertoa Kevinille heti aamulla, Julia mietti ääneen. Sitten hän kuunteli kollegansa Kevinin nauhoittaman kasetin. Sen jälkeen hän kelasi nauhurin kasetin alkuun ja kuunteli arvioinnin, jonka Kevin oli nauhoittanut vilkaistuaan ruumiita ensimmäisen kerran.
Nainen kelasi kasetin takaisin oikeaan kohtaan. Voi luoja, näissä miehissä on kyllä paljon sellaista, mitä minä en ymmärrä. En niin millään. Tämähän on kuin salaisissa kansioissa. Julia pohti. Hän jatkoi tutkimuksiaan vielä puolisen tuntia, kunnes meni päätteen ääreen, jossa hänellä oli vielä omia hommiaan. Kuolinsyyn tutkiminen ei oikein kuulunut tämän toimenkuvaan, mutta täytyy hänen auttaa Keviniä hiukan. Hän tiesi, että Kevinille olisi tullut aamulla liian kiire saada selville kaikki, sillä olihan ruumiita 10. Nainen selasi internetissä sivustoja, joilla selitettiin outoja ilmiöitä, mutta niiden todenperäisyys epäilytti. Julia sammutti tietokoneen ja nukahti lopulta sohvalle sen viereen. Stop.